Joensuusta, mutta esittävät kuitenkin Amerikan polkkaa. Hyvä yleisö, Motora! Loppuvaiheessa iltaisen meno meni aika kylliksi. Ehkä pari minuuttia teillä flashbackia saattaa tulla ilmasta. Yksi juttu ihmeessä. Miksi minun perse on ellei Pettiin kipeä? No sitä me ei silloin voi sanoa, mutta en ihmettele, miksi et muista. Minun mielestä se meno meni niin oudoksi sinne loppuvaiheessa yltään. Me lähdin ihan suosioon kohti. Motora Joensuusta!